Joo, ei tässä mitään. Demokratiaa puolesta jatkettu mielenosoitusta. Tässä nyt aloitetaan 6. päivää. Eilen kävi sillä lailla, että poliisi päätti sitten tulla virka-avupyynnön johdosta viemään meiltä tuosta telta ja tälle, mutta meillä on nyt tässä tällainen uusi väliaikainen asuntola. Ja tässä samalla haetaan sitten lupaa sille teltalle uudestaan, koska se ei ole oikein hyvin perusteltua se, että minkä takia meidän pitäisi olla tällaisessa yrittää selviytyä. Lämmin kyllä oli, mutta muuta vähän niin. Turun Sanomat kirjoitti meistä just sopivasti ja hauskasti tässä artikkeli aamusta, että täällä sitä on nukuttu ja itse asiassa oli jo illalta valmis, mutta se oli aamun lehdessä. Ja täällä nukuttiin oikein mukavasti sinänsä, koska täällä oli hyvin tiivis tunnelma ja lämmintä riisi. Kiitos siitä kaikille osanottajille. Ei muuta kuin me jatketaan tässä demokratiapuolesta taistelua. Nyt olisi tarkoitus vielä mahdollisesti saada semmoinen tiski, vähän niin kuin vaalimökki, että saatais vähän näitä informaatiojuttuja leviämään paremmin. Ja ehkä sitten saatais mukaan lisää porukkaa, kunhan saamme sen teltan tänne. Tää nyt oli pieni takapakki, mutta hyvää PR kuitenkin. Jatketaan. Oh, my God.